Risto-Matti Hakola, tällä kaudella menestystä on tullut laajalla rintamalla. Onko tämän kauden menestys tullut sinulle yllätyksenä? No, siinä vähän on yllätystä, mutta ei se nyt mikään hirveän suuri yllätys. Monta vuotta ollaan tehty töitä ja nyt niitä aina välillä pitää vähän kerätä noita hedelmiäkin sieltä sitten. Ruokkiiko menestys sitten entistä kovempaa harjoitteluun ja uran jatkamiseen? Kyllä menestys aina motivaatiota tuo ja kyllä se aina tavoitteet nousee korkeammalle ja korkeammalle kun saavuttaa. Nyt ollaan SM-mitali tai kulta saavutettu, niin seuraava askel on sitten saivaa korkeammalla. Kuulut ikäluokkasi kovimpaan kärkeen niin maastohiihdossa kuin ampumahiihdossa. Oletko harkinnut lajivalinnan tekemistä? No, kyllä sitä aina miettii, mutta en mä oikein vielä osaa sanoa, että kyllä tuo maastohiihto nyt on kulkenut paremmin ja sinänsä sieltä SM-kultia nappailu, että, mutta ei se ampumahiihtokaan katsoa maailmalla, niin huono laji olisi. Onko armeijassa oloaikasi vaikuttanut esimerkiksi harjoitteluun mitenkään? No on se jollakin tavalla niin kuin lepo ja harjoittelun suhteeseen ja tälleen, mutta säännöllinen elämä siellä ja ruokapöytää ja no aina silloin tällöin kun mettässä tarvinnut olla, niin se on ehkä, ei ole niin reinaan päässyt. Hyvä on kuitenkin tehnyt, koska menestystä on juuri tällä kaudella tullut. Kyllä varmaan sieltä mettästä sitä asennetta on tullut. Osallistut Red Bull Challenge-kilpailu huhtikuun alkupuolella toisena suomalaisena. Toinen on Kaisa Mäkäräinen, jonka osallistuminen kilpailuun on vielä kysymysmerkki. Miltä kutsun saaminen tuntuu ja mitä odotat itse kilpailulta? No, odotan semmoista siistiä tapahtumaa ja ei siinä oikein mitään. Mennään vähän katsomaan ison maailman meininkiä, mitä siellä oikein tapahtuu. Paljon katsojia ja isoja hyppyjä. Voidaan tulla vaikka käsipaketissa sieltä kotiin. Kunkaan riskialtis tämä laji sitten itse asiassa on, kuten sanoit, että käsipaketissa voidaan tulla kotiin? Kyllä se, niin kun katson netistä videoita, niin aika isoja hyppyjä siellä ja kaikenlaisia, mutta kyllä nyt sen verran on suksilla itsekin tullut pelleiltyä ja vähän hurjempiakin hyppyjä tullut tehtyä, että ei se nyt uusi juttu pitäisi olla. Selvä juttu. Kiitos Risto-Matti haastattelusta. Kiitos.